Mikä on Ammattiopisto Live? Ammattiopisto Live on koulu, jossa saat paljon tukea opinnoissasi. Ammatillinen perustutkinto. Ammattiopisto Livessä voit opiskella ammattia varten. Ammatillisesta perustutkinnosta saat alan tiedot ja taidot. Tämä on ammatillinen perustutkinto. Ammatti- ja erikoisammattitutkinnot. Ammattiopisto Livessä voit opiskella työelämää varten. Tässä koulutuksessa opiskelet työpaikalla. Tämä on ammatti- ja erikoisammattitutkinto. TUVA eli tutkintokoulutukseen valmentava koulutus. Voit myös saada valmennusta opiskeluun ja oppimiseen. Tämä on tutkintokoulutukseen valmentava koulutus, eli TUVA. TELMA eli työhön ja itsenäiseen elämään valmentava koulutus. Voit myös saada valmennusta työhön ja arkeen. Tämä on työhön ja itsenäiseen elämään valmentava koulutus, eli TELMA.